kautta ja sitä saalisviettiä ruokitaan tässä laissa hyvin paljon. Että se on se tärkein osuus, mikä tässä vaaditaan koiralta. Että jos on niin sanotusti vähän laamamainen koira, niin se voi olla vaikea saada sellaiseen tilaan, että se haluaa purra jatkuvasti. Ja verrattuna tavalliseen ipoon tai suojeluun, niin koira puree tässä koko pukuun, eli myös jalkoihin, kun suojelussa sitten taas on vaan siihen hihaan. Joo, nimenomaan näin. Eli että tässä vähän haastetaan koiran omaa. Eli tosiaan tässä nyt, että Tomi käy noutamassa ohjaajan tuohon paikan päälle ja nyt aletaan tää häiriön tekeminen tossa ja laitetaan ohjaajakin tekee vähän hommia tässä liikkeen aikana. Siinä on maalimiehellä lupa hölöttää ja häslätä ympärillä ihan niin paljon kuin itse haluaa. Et siinä ei ole minkäänlaista rajoitusta, kun hän ei ole enää kättelyn jälkeen kontaktia maalimieheen. Korjaan ohjaajaan. Mutta maalimiehet saa ottaa toisiinsa kontaktia, niin kuin tässä Olli ja Tomi näyttää. Vittu, ne siis on tosi edes koko ajan. Ei. Eli niin kuin sanoit aikaisemmin, niin nämä normaalit liikkumiset, jos ohjaajan ympärillä ja muuta, niin koira ei ota niitä uhkauksena vielä, eikä koe, että pidä tarvetta hyökätä. Ei vaan, koiran on tarkoitus tarkkailla siinä tuossa ympärillä tapahtuvia asioita ja sen perusteella seurata ja pitää niin kuin ohjaaja turvassa. Tällaisen asian kouluttaminen kestää varmaan jonkun aikaa, että ihan nuori koira ei tätä liikettä ehkä pysty suorittamaan. No ei, että keskiarvoisesti varmaan siitä 2,5 vuoden ja 2 ja 3 vuoden iästä välistä niin kuin suoritetaan ykköstason tulokset. No, en mä nyt oikein voi enää mihinkään mennä. Ei vittu. Koira odottaa tarkkaavaisena, että koska alkaa tapahtua ja koska pitää reagoida. Joo, eli Olli tässä vielä vähän viivyttää ja häiritsee ja pistää koiraa sillain, että se ei ota sitä ennakkoon purua. Ja nyt tuli tosiaan toi kosketus maalimieheen, eli tää hyökkäys, joka on merkki koiralle, että nyt saa purra. Ja koira puree tosiaan koko ajan niin kauan maalimiestä, kunnes tulee ohjaajalta pillivihellys. Hienosti koira reagoi tosi nopeasti heti, kun maalimies uhkasi ohjaajaa. Joo, ja tosiaan koira jää tuossa irrotuksessa vielä tuohon niin vartioimaan maalimiestä. Ja sitten kutsutaan pois. Lähtee sen jälkeen juoksemaan karkuun ja koira päästetään ohjaajamerkistä irti. Ja tosiaan kisoissahan meillä olisi normaalisti tässä vielä pistooli mukana, joka ampuu paukkupanoksia. Eli siinä vaiheessa kun koira on purussa, niin ammutaan 2 laukausta ilmaan. Koira pitää ote ja purra huolimatta häiriötä. Joo, nimenomaan, että se kova ääni ja se pauke ei siinä saa häiritä. Nyt vei Tomikin nuuri, hienoa Toro! Tässä pitää olla maalimiehelläkin fysiikka kunnossa, eikö niin? Joo, ehdottomasti, että kyllä tää on maalimiehelle varsin raskas laji. Että tämmöisilläkin keleillä, kun ollaan tämmöisessä patsussa juuttipuvussa, niin kyllä siinä vaaditaan kohtuullisen kovaa fysiikkaa. Toi koiran, sitten on tää käytännön osuus, missä työstetään koiria, ja sitten on kirjallinen testi, jossa pitää saada, olikohan se lähemmäksi 2 virhettä sai olla maksimissaan siinä kokeessa. Wow! Tarkkaan seurottu sitten ne, jotka täällä koiria voi kouluttaa ja kisoissa toimii maalimiehenä. Ihan turvallisuuskysymyksiä keitä niin? Joo, niin kuin tässä nyt tosiaan meillä on välinen hyökkäys menossa. Eli maalimies peittää jalat, jolloin haastetaan koira hyökkäämään ylöspäin. Niin kuin tässä tosiaan Toro tuli tuonne olkapäähän. Ja se vaatii koiralta jo paljon tekniikkaa toi suoritus, se vaatii maalimieheltä paljon tekniikkaa toi suoritus. Että kyllä
ollaan tehty nuotioa ja siinä on ratsastettu hevosilla jos jonkinlaista, että kyllähän nämä tässä lajissa ei niinku koskaan voi sanoa, että yksi kisa ja yksi kisasuoritus olisi samanlainen. Että monestihan nämä Mondiorin kisat järjestetään jonkun teeman ympärille, että meillä oli tuossa alkukesästä muun muassa Westernin teeman ympärille rakennettu kisa, että siellä oli kentällä oli hirttolavaa ja saluunaa ja meillä oli hevosia ja muuta vastaavaa hilavittu niitä häirittämässä koiraa. Kuulostaa hauskalta ja toisaalta haasteelliselta koiralle, että ei voi opettaa kaavojen kautta, vaan se kisatilannekin on aina aika erilainen. Joo, siis ei tässä minkäänlaista kaavaa tässä ei ole. Nämä kisat menee aina ihan niin kuin sillä lailla, tuomari tekee liikkeet ja päättää teemat ja niiden mukaan maine toimii sitten, että siellä voi ohjaaja odottaa ihan minkälaista tahansa. Ja niin kuin tässä näkyy, niin rölli kuumenee koko ajan ja pikkusen odottaa ja sieltä se puru sitten pikkuhiljaa tulee. Olisiko toi haukkuminen tuossa odotellessa, niin pisteitä ropisee vai miten? Ei sillä ei ole sillä merkitystä, että vaikka siis nää räksyttää, kun pysyy niin kuin hallinnassa ja vieressä. Okei, se ajattelee, jos niin tarkasti. Ja meiltä jää tänään nyt puruliike suorittamatta, joka on transportti. Eli se alkaa hyvin hakumaisesti, eli koira lähetetään piiloista etsimään maalimiestä. Ja kun koira löytää maalimiehen, niin se ilmaisee se haukulla. Ja maalimies lähtee ohjaajan antaessa semmoisen käskyn kuin decoy, niin maalimies lähtee liikkeelle, jonka jälkeen tässä liikkeessä koiran on tarkoitus vartioida ja seurata sitä maalimiestä niin kauan, kunnes tulee käsky palata tuonne ohjaajan luokse. Ja joka kerta kun maalimies yrittää päästä karkuun sitä koiran luota, niin koiran täytyy ottaa purulla kontakti. Nyt tuli paremmin. Joo, ja niin kuin näkee, niin rölli puree tosi hyvin tonne ylös. Tässä ei niin kuin maalimieskin voi ottaa vähän, että mihinkä se koira tulee. Et se ei aina tule sinne jalkoihin eikä se tule aina ylös. Et siinä vaaditaan maalimieheltä melkoista nopea reaktiokykyä. Kyllä. Koiran lukutaito. Hyvä rölli. Aplodit Toni ja rölli.